Hei! Tervetuloa katselemaan ja kuuntelemaan Oikorata-osayleiskaava Arnioperän muurlan ehdotusvaiheen esittelyvideota. Johtuen poikkeusoloista eli koronasta emme järjestä tällä kertaa fyysistä esittelytilaisuutta, asukastilaisuutta kasvotusten, vaan tämä esittelyvideo korvaa tuon asukastilaisuuden. Tämä esittelyyn liittyen osallisilla on mahdollisuus antaa palautetta aina elokuun 14. päivään saakka. Näytän sitten tämän esittelyn lopuksi vielä ne yhteystiedot, mihin sitä palautetta voi antaa. Minä olen yleiskaava-arkkitehti Marjo Saukkunen Salon kaupungilta ja tässä minun vieressäni istuu meidän kaavakonsultti Pia Niemi Sitovais Oy:ltä. Hei. Ja pidemmittä puhetta me voidaan varmaan mennä tähän kaavatyön esittelyyn. Minä kerron aluksi kaavatyöstä, sen etenemisestä ja taustoista, minkä jälkeen Pia esittelee alustavan kaavaehdotuksen. Ja lopuksi käydään vielä vähän aikataulua ja osallistumismahdollisuuksia läpi sekä näytän ne lupaamani yhteystiedot. Eli ensimmäisenä siis Oikorata-osayleiskaava Arnioperä muurla. Siinä on ortokuvalla kaava-alueen rajaus ja keltaisella on laitettu tuo oikoradan linjaus, sinisellä on tunnelikohdat. Näitä oikorata-osayleiskaavoja laaditaan kaikkiaan 3 kappaletta. Tämä on Arnioperän muurlan oikorata-osayleiskaava sitten. Lisäksi laaditaan Suomusjärvelle osayleiskaava. Ja lisäksi Kiskon rantayleiskaava kumotaan Sammalosalmen kohdalta. Ja tavoitteena on siis päivittää voimassa olevat oikeusvaikutteiset yleiskaavat vastaamaan maakuntakaavaa maankäyttörakennuslain 32 pykälän mukaisesti. Osayleiskaavoissa osoitetaan tuo ratalinja Espoo-Salun oikoradan yleissuunnitelman mukaisesti. Ja lisäksi tehdään oikoratasuunnitelman edellyttämät muutokset muuhun maankäyttöön. Ja Suomusjärvellä on vielä tämmöinen erityinen tavoite osoittaa sitten mahdollinen Lahnajärven asemapaikka, eli se huomioidaan sitten kaavassa. Oikorata-osayleiskaava Arnioperän muurlan kaava-alue sijaitsee noin 2,5 kilometrin päässä Salon keskustasta. Ja alue muodostuu ratalinjauksesta ja sen lähiympäristöstä. Ja aluetta rajaa lounaassa Kiskontie, lännessä Kiskontie ja Mahtinaisentien liittymäalue, idässä Luodekaakkosuuntainen ja pitkänomainen alue rajoittuu Salo 2020 yleiskaavan itärajaan Pitkäsuun kohdalla. Alueen pinta-ala on noin 267 hehtaaria. Ja sitten käydään vielä kaavaprosessia vähän läpi tässä vaiheessa. Eli aloitusvaiheen viranomaisneuvottelu on todella pidetty siellä lokakuussa 2019. Ja samoin lokakuussa on sitten kuulutettu vireille tämä kaavatyö. OAS laitettiin, eli osallistumis- ja arviointisuunnitelma laitettiin nähtäville 25. lokakuuta. Ja se on nähtävillä koko tämän kaavaprosessin ajan. Tarvittaessa siihen tehdään muutoksia, korjauksia. Ja ihan siellä OASin nähtävillä olon alkuvaiheessa noin kuukauden ajan oli mahdollisuus antaa kommentteja tästä osallistumis- ja arviointisuunnitelmasta, mutta kommentteja ei saatu. Luonnosvaiheen asukastilaisuus pidettiin Salon kaupungintalolla 14.1.2020. Kaupunkikehityslautakunta käsitteli kaavaluonnoksen 24. päivä helmikuuta ja luonnos oli sitten nähtävillä 12.3.–15.4. alkuvuodesta ja siitä saatiin nähtävillä oloaikana yksi mielipide.
Ja nyt ollaan tuossa punaisessa kohdassa, eli ehdotusvaiheen asukastilaisuus, joka pidetäänkin nyt videoesittelynä. Ja sitten on myös mahdollisuus antaa sitä palautetta tosiaan sinne 14. elokuuta asti. Tämän jälkeen sitten ehdotus laitetaan nähtäville syyslokakuussa, jolloin voi myös antaa sit palautetta, eli sitten voi antaa muistutuksia tosiaan. Ja hyväksymiskäsittely on nyt alustava aikataulun mukaisesti tammi-helmikuussa 2021. Ja nyt on sitten Pian vuoro. Osayleiskaavan tarkoituksena on päivittää voimassa olevaa yleiskaavaa vastaamaan Varsinais-Suomen maakuntakaavaa Espoo-Salo-Oikoradan linjauksen osalta sekä mahdollistaa radan toteuttaminen. Tavoitteena on laatia yleiskaavan muutos, jossa ratalinja osoitetaan valmisteilla olevan Espoo-Salo-Oikoradan yleissuunnitelman mukaiseen paikkaan ja tehdään oikoratasuunnitelman edellyttämät muutokset alueen maankäyttöön. Osayleiskaava luonnoksesta saatiin 6 lausuntoa ja 1 mielipide. Saadun palautteen pohjalta on laadittu alustava osayleiskaavaehdotus. Kaavaratkaisu alustavassa osayleiskaavaehdotuksessa on pääpiirteissään samanlainen kuin luonnosvaiheessa. Arnionperän asuinalue on osoitettu erillispientalovaltaisena alueena. Alueen pohjoisosaan on osoitettu uusi urheilu- ja virkistyspalveluiden alue, jossa maisema säilytetään avoimena. Kaava-alueen keskiosassa on pieni osa Kujanpään luonnonsuojelualuetta. Lisäksi kaavassa on osoitettu maa- ja metsätalousalueita sekä maa- ja metsätalousalueita, joilla on erityisiä ympäristöarvoja. MA- ja MY-alueista on annettu lisäksi tarkempia määräyksiä. Kaavakartalla on osoitettu Espoo-Salo-Oikoradan linjaus, radan sillat ja tunnelit sekä tiejärjestelyt valmisteilla olevan yleissuunnitelman mukaisesti. Uusi rautatie on osoitettu punaisella viivalla. Rautatiehen liittyvien liikennetunneleiden sekä yli- ja alikulkujen sijainnit on esitetty ohjeellisina, jotta niitä on mahdollista tarkentaa jatkosuunnittelussa. Merkittävimmät kaavaluonnokseen tehdyt muutokset liittyvät melua koskeviin määräyksiin. Aaltoviivalla on esitetty ohjeelliset meluesteet, joiden sijainti ja tyyppi tarkentuvat rautatien jatkosuunnittelussa. Punaisella viivalla on osoitettu alue, jolla on tehtyjen ennusteiden mukaan meluntorjuntatarve. Kaavakartalla on osoitettu mustalla palloviivalla nykyiset kevyen liikenteen reitit sekä punaisella palloviivalla uudet kevyen liikenteen reitit. Kaavakartalle on lisätty Kiskontien ja Mahtinaisen tien nykyiset kevyen liikenteen alikulut. Kuten luonnosvaiheessa, kaavakartalla on osoitettu 2 muinaisjäännöstä. Muinaisjäännöksiä koskeva kaavamääräys on päivitetty. Lisäksi kaavakartalle on lisätty 1 mahdollinen muinaisjäännös. Osayleiskaavan yleisiin määräyksiin on lisätty 2 uutta määräystä. Ensimmäinen näistä koskee maisemallisten arvojen huomioon ottamista rautatien suunnittelussa ja toinen liikennemelun huomioon ottamista Arnionperän asuinalueen tarkemmassa suunnittelussa. Alustavaan osayleiskaavaehdotukseen, eli päivitettyyn kaavakarttaan ja selostukseen, on mahdollista tutustua Salon kaupungin verkkosivuilla kesän ajan. Saadun palautteen pohjalta alustavaan kaavaehdotukseen saatetaan tehdä vielä vähäisiä muutoksia. Kaavaehdotus tullaan asettamaan nähtäville syksyllä, jolloin siitä on mahdollista antaa muistutuksia. Kiitos, Pia. Ja sitten vielä katsotaan tätä aikataulua. Eli nyt ollaan tosiaan kohdassa, jossa on tuo ehdotusvaiheen videoesittely. Ja siitä voi antaa palautetta sinne elokuun puoliväliin asti. Tämän jälkeen sitten ehdotusta työstetään vielä, niin kuin Pia sanoi, tehdään mahdollisia tarkennuksia. Ja sen jälkeen kaupunginhallitus käsittelee kaavaehdotuksen ja laittaa sen nähtäville 30 vuorokauden ajaksi. Ja sinä aikana, kun virallinen kaavaehdotus on nähtävillä, voi vielä antaa muistutuksia koskien sitä
kaavaehdotusta siellä syys-lokakuussa. Ja sen jälkeen vielä tehdään mahdollisia korjauksia palautteen perusteella. Ja lopulta sitten tämä kaava laitetaan hyväksymiskäsittelyyn tuolla 2021 vuoden alkupuolella. Ja hyväksymispäätöksen jälkeen on vielä mahdollisuus valittaa hallinto-oikeuteen hyväksymispäätöksestä. Ja sitten lopuksi nämä osoitteet, mihin voi antaa palautetta. Eli kirjallisesti voi antaa palautetta tänne Salon kaupunkisuunnitteluun tietenkin, postilukero 77. Voi laittaa sähköpostia myös kaupunkisuunnittelun sähköpostiin. Tai sitten voi soittaa, laittaa minulle sähköpostia tai Pialle. Tämä oli varmaan tässä. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.